Remo täällä ja tervetuloa mun betan ensisilmäysvideon NHL 19 osalta. Ja jos nyt mennään siihen, että mitäs mä oon tehnyt tässä viimeiset puoli vuotta, niin no, mennään siihen myöhemmin. Esimerkiksi sen streamin merkeissä, minkä mä vähintäänkin yhden kappaleen aion tehdä koskien tätä betaa. Tää on itse asiassa eka kerta, kun mä avaan tän pelin. Ja mä latasin tän betan pari päivää siitä, kun se tuli. Nyt on 28. päivä heinäkuuta. Tämä siitä johtuen, että en itse asiassa edes alustavasti tiennyt, että tämä beta olisi tulossa. Vaan sain tietää, että itse asiassa yhden YouTube-kommentin perusteella ja sitten meni vähän tutkiskelemaan asiaa, että ihas. Näin on itse asiassa käynyt. Ainakin aika totuttuu tapaa aloitetaan aivan samanlaisella geneerisellä jumputustaustamusiikilla kuin mitä on ollut edelliset 4 vuotta. Tässä Next Gen konsoleilla, jotenka vahva aloitus. Siitä huolimatta, että en ole pelannut viime aikoina, itse asiassa en ole edes avannut Pleikkari 4 viimeiseen 6 kuukauteen, niin taidan silti, että laittaa tämän olen taitava pelaaja. Uskon itseeni kaikesta huolimatta. Yhä. Tää animaatio on ihan hieno. Kun vaihdat joukkuetta, niin tulee tämmönen animaatio, mikä vähän näyttää semmoiselta vanha putkitelkkari lagilta. Joten siitä johtuu, että uusi soundtrack ei itse asiassa näytä olevan vielä tässä pelissä, niin mun ei tarvikaan laittaa niitä pois ja vaihtaa sitä tarkoituksella tähän geneeriseen jumputukseen, mutta mä luulen, että mä tajan kuitenkin vähän kun täältä asetuksesta nyt voi jotain tehdä näköjään kolmiosta, niin vaikka laittaa niitä vähän hiljaisemmalle. Mitä? Jahas. Tää on jotain uutta jumputusta sitten nähtävästi. Yllätyksiä täynnä, kerta kaikkiaan. Onko tämä se taso, mitä EA saavuttaa yllätyksellisyydessä vuonna 2018, vai löydämmekö jotain muutakin? Tuo biisi kuulosti semmoiselta, että se jopa niinku voisi olla jonkun erittäin geneerisen artistin tuottama kappale. Joten etukäteen mä en tästä petasta ollut kuullut mitään muuta kuin, että tässä on tämä World of Shell ja versus. Tämä World of Shell on itselle täysin tuntematon konsepti. Tämähän väitetysti muistuttaa tai on kuin yksi näistä Battle Royale-peleistä tai pelimuodoista, mutta homma on silleen, että minä en ole näitä mitään edes kokeillut pelata aikaisemmin. Tän ymmärrän kyllä, että kun se on semmoisen mainstream-suosion tässä ihan viime aikoina saanut, niin itse piti semmoinen myöskin tähän NRIin saada, mutta katsotaan miten käy. Ja sitten ihan vaan perus versus, että pystyy testailemaan, että onko mitään uutta kenties tapahtunutkin. Itse henkilökohtaisesti ennakkotilasin ton Legends Editionin, koska se on lähtökohtaisesti ainoa asia, mistä mä oon tiedolla itseäni päivittänyt. Elikkä puhun siis näistä legendoista, mitä NHL 19 pitäisi olla. Ja myöskin siitä, että mikä on se eniten kiinnostava aspekti koko tässä tulevan vuoden installaatiossa. Joten yksi juttu, mitä täällä versusissa pystyy ehdottomasti etsimään, on nämä kokoonpanot, ja mä itse asiassa näin jo vilaukselta, että näistä on ladattu jotain videoita YouTubeen, että beta rosteris, mutta ne on aina semmonen mitään sanomaton seikka. Mä selittelin näitä jo viime vuoden beta-videoissa ihan huolella näissä, että miten beta rosterit on yksinkertaisesti pelkkiä kopioita viimeisen vuoden viimeisimmästä verkkopäivityskokoonpanosta, mutta voihan se tarkistaa tässä. Ainakin ketjuja voi muuttaa. Aha, ilmeisesti tää sama putkitelkkari animaatio on joka paikassa. Ne käyttää sitä joka paikassa myöskin näiden pelaajakuvien kanssa. No okei, siinä tapauksessa tästä voi tulla ehkä ylisaturaatiota vuoden mittaan tästä animaatiosta veikkaisin. Minä tykkään tästä erittäin paljon, nämä miten näitä statsit voi katsoa täältä. Ahaa. Se on kyllä mukavaa, että ne numerot vähän isompia kuin mitä viime vuosina nähty. Tai no en tiedä, onko tämä joka paikassa tämä sama juttu, mutta tällä screenillä tämä näyttää tosi hyvältä. Eli lähtökohtaisesti ensisilmäykseltä, niin ei näytä siltä, että kokonaisuussysteemiä olisi muutettu. Ja nämä on samat rosterit kuin viimeiset verkkokokoonpanon rosterit, mutta voin tietysti olla väärässä, koska aina voi olla jotain erittäin pieniä muutoksia, mitkä näkee sitten vasta kun vähän syynää tarkemmin, mutta en ajatellut sitä ihan tässä vaiheessa tehdä niin intensiivisesti. Joten tämä hieman arveluttaa, mutta kävästäis nyt täälläkin. Ahaa, kattokaa näitä selostusnimiä. Tää voisi olla yksi semmonen keino löytää näiden legendojen nimiä, jos vaan kelaa sitten koko selostusnimi osion läpi. Täältä. Se on niin hölmöä kattoa vaan tämmöstä äijää. Se on vaan joku tyyppi. Se ei niinku näytä pelaajalta. Se on vaan joku ihme heppu. Ja näitten takia
sitten pitäisi pelata vaan. Tää niinku kaikki huutaa sitä lausetta, että kysymysmerkki isolla miksi. Eli siis tämä niin sanottu main incentive tässä pelimuodossa on tää ihmettä. On niinku yksinkertaisesti vaan näyttää paremmalta kuin muut vai? Okei. Mikä homma? Niinku Intissä sanottiin, mikä homma? Olen niin hämmentynyt. Kaivetaas niitä meemejä vuodelta 2015 taas vaihteeksi, mutta on taas Henkala ja Krisulla ollut melkoiset suomennushommat käynnissä taas täällä. Maukas Purilainen, once, no. Onhan se ihan looginen jatkumo sille Triissille käytännössä. Vai että hurjaa ja sitten on vielä villiä. Tämän piti olla K12 peli muistaakseni. Mutta luonnollisesti, koska tämä on ensisilmäysvideo, niin pitäisi varmaan käydä testaamassa tämäkin. Ensimmäinen kokeilu tässä pelimuodossa. Katsotaan onnistuuko tää vakuuttamaan meikäläisen. Jahas, ainakin jotain ihme jumputusta taustalle ainakin nähtävässä saman tien. Melkoinen animaatio. Potti maalivahdi, kyllä sen pitää... Ai, uusi kiekko vaan putoo jostain. Kyllä tämä on ihan ehta niinku se, mitä sanan Battle Royale kuvaa ja niinku sanan varsinaisessa merkityksessä. Tää eikö backhand forehand toimi? No, näköjään toimi. Nää on tosi lyhyitä pelejä kaiken kaikkiaan myöskin. Noin helposti. Tää on niin tyhmää, kun koettaa sijoittua niinku normaalissa matsissa. Mut sitten loppujen lopuksi ei sulla oo ketään muita sun omassa joukkueessa sun puolella. Tää on vähän niinku hölmöä puolustaa. Ja sitä myöskin tulee puolustettua vaan niinku tehtyy päätyy vähän niinku väärällä kameralla. Koska normaalisti onlineissa mä en pelaa tähän päähän. On kyllä melkoisen lyhyitä. Fabulous game has come to an end. Animaatiot näillä, jotka hävistää, on kyllä ihan... Miten pystyn käsittelemään tämän pahan tappion? Kyllä mä näen, mikä tässä ihmisiä kiinnostaa, mutta... Tää on jotenkin niin kaoottista, kun siinä on kaikki vastaan kaikki. Okei, joo. Lähtökohtaisesti joka tapauksessa. Tämä on samanlainen kuin mitä te muistatte, mitä vanhoissa NRissä oli niin sanottu EA Sports Free for All, joka lanseerattiin NHL 2005. Ja se on hyvin samantyyppinen kuin mikä tämä on. Mut siinä pystyi asettaa myös puolustajia ja vastustajia, jotka oli tekoälyn hallinnoimia. Mutta siinä pystyi pelaamaan myös niinku 1v1v1. God damn it. Täältä se washed up NR-pelaaja tulee taas. Pamauttaa yhtäkkiä 3. Niin joo, palatakseni siihen free for alliin, niin kyllä. Se oli kyllä aika lailla niin se pelimuoto, mitä tuli pelattua tosi paljon niissä vanhoissa NR:issä. Se oli sitten NHL 2005 ihan siihen viimeisimpään sen konsolisukupolven NR:n, eli NHL 09 asti siellä, mutta se pidettiin vaan niissä peleissä vaan sen takia, koska se oli vähän niinku semmonen NHL 2005 ajan tuotos. Sitä ei sitten jatkettu enää sen jälkeen, mutta nyt sekin on tullut takaisin. Elikkä toisin sanoen, tämäkin on joku semmonen ominaisuus, mikä oli jossain vanhassa NRissä ja tuotiin nyt takaisin mukamas uutena. Eikö se ole käsittämätöntä? Tää on niinku historia vaan toistaa itseään. Mun pitää varmaan hakea screenshotti siitä pelimuodosta ja vähän näyttää, että millaiselta se
näytti siihen aikaan. Kato, sieltä vaan iskee. On tää, ota helppoa, kun se osaa, vaikka jos 7-6 kuukauteen pelannut ollenkaan. Mut lanattiin kyllä ihan täydellisesti tuolla. Kestää huomattavasti nousta tota ylös nähtävästi. Joo, kato, nää vaan seurailee mua, kun ei mitään. Se on backhand forehand pum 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 toimii niinku vuonna 2K18. Ja muuten tää on ihan samalla tavalla tehty, kun se free for all. Tossa on joku laita siniviivan kohdalla ja sit se on siinä. Tää on ihan käsittämätöntä. Oi, kattoo sitä voittoanimaatiota. Muut jää ihan nollilleen siellä. Mä en tiedä mitä ne ajatteli sillä, että ton designin kanssa ne meni vähän niin tommosella graffiittilinjalla. Mutta, no, anti ollut. Eli joo, en olisi kyllä uskonut tätä, mutta pidin enemmän kuin oletin. Mutta varmaan osa siitä liittyy nostalgiaan. Siitä, että tää muistuttaa erittäin paljon EA Sports Free For Allia jostain yli 10 vuoden takaa. Nyt kun tällä kertaa ollaan tekemässä videota ja tämä siis lähtökohtaisesti on ensimmäinen video, minkä mä NRstä teen 8 kuukauteen, yli 8 kuukauteen, niin mennään sen ihmeessä tänne online-versukseenkin sitten. Toisaalta nää hyökkäyspuolustus ja maalivahti arviot ei ole täysin samoja, mitä tuolla NHL 18 verkkokokoonpanossa on. Siinä on yhden pykälän heittoja, mitä mä huomaan. Mutta tää saattaa johtua vaan hyvin pienistä kokoonpanomuutoksista, jotka on tehty esimerkiksi pelaajasiirtojen muodossa draftiin mennessä. Koska mä vähän luulen, että esimerkiksi Tavarisia ei ole vielä Torontossa sen takia, koska katso, näyttää Matthewsia parhaimpana pelaajana just sen takia, koska nää ei ole vielä sen näin rosterit. Viime vuoden eli NHL 18 betan rosterin ei ollut täysin sama kuin NHL 17 viimeisin verkkokokoonpano, jos muistan, että vaan siinä oli täsmälleen samat statsit pelaajilla, mutta pelaajasiirtoja oli tallennettu siihen kokoonpanoon draftiin saakka. Tai johonkin sinne kesäkuun puoliväliin nurkille. Ja sitten aletaan taas miettimään näitä verkkoyhteyksiä taas, että en ikinä pelaa kohtalaisella tai heikolla. Vastustaja voittaa aloituksia ilman ottamalla otetta. Tämä on ainakin ensimmäinen juttu, mikä tulee huomattu. Ja ensimmäinen läpiajo, ja oiskohan backhand forehand backhand ja pum pum pum. Ai. Disclaimer. En ole pelannut NRiä puoleen vuoteen. Minä vähän kuulin jo Twitteristä, että näistä kampituksista tulee vähän helpo kohti jäähyä, mutta tuota, juu. Oho, 2-0. Tämä luistelu näyttää kyllä hieman erilaiselta. Se on jännä juttu, miten tämän kentän vaan näkee. Se niinku näkee se, että miten pelaajien sijoittuminen suhteessa toisiinsa vaikuttaa ratkaisuihin siihen, että mitä kannattaisi tehdä ja miten kannattaisi puolustaa. Se on vaan niinku, oi, eteenpäin liukuva äijä oli niinku aika lähellä, mutta se on vaan niinku semmonen niinku polkupyörällä ajaminen. Ei sitä noin vaan unoa. Tai niinku luistelu kun oppinut luistelemaan. Nää näitä juttuja. Sitten jotkut vähän kokeneemmat katsojat on siellä, no joo, yksi matsi, ei kyllä sano yhtään mitään vielä. Vastuksen taso, kaikki nämä ratkaisee. No niinhän ne ratkaisee. Antakaa nyt vähän, minä pidän hauskaa täällä NRin kanssa pitkästä aikaa. No joo, kuten huomaatte tästä, niin mikä on odotettavaa ja mikä ei, niin en tiedä, mitä tossa kannattaisi tehdä. Mailannostoja ennemmin. Tuleeko niistäkin yhtä paljon jäähyä? Mitä tässä pitäisi tehdä? Ja mitäs pidän tästä screenistä sitten? Erätaukovalikko. Pelivalikko. Paussivalikko. Hyvältä näyttää. Mä pistän nyt ton valmentajan palautteen nyt vihdoinkin vähän tälle niinku vähän taaimmalle. Niin sanotusti. Näyttää hienosti, että mistä kaikkialta laukauksia on otettu. Aivan mahtava. No niin. No niin, siellä on vuoden ensimmäinen. Sanonko mikä? Meemme jää yli 2 vuoden takaa. Vastustaja, kato, koittaa sanonko mitä.
sanonko mitä, rebound taktiikka. Että nämä veivit kyllä. Joo. Minä kato pelaa tätä NRiä niinku jotain vanhaa NRiä, että minä luulen, että tattia voi painaa ihan huoletta, kun vetää läpi ajan, mutta ei, kun ei saa painaa pohjaan, kun muuten alkaa vetelee noita fancy moveseja. Sitä on kato unohtanut jo, että mikä se NHL 18 markkinointislouka nyt olikaan, että aha, uusia kikkoja, vai niin? Ja näyttää siltä, että vastustaja sammutti konsolinsa. Siksi tämä ei ole lagaamaan tähän, mikä meinaa sitä, että peli päättyy. Mikä meinaa samalla myös sitä, että video päättyy. Tämmönen oli NHL 19 betan ensisilmäys meikäläisen osalta. Eli yhden striimin ainakin. Minä pidän tästä aiheesta, ja mitä minä itse tätä betaa pelaalle, niin varmaan EHSHL-meininkien kautta. Tai sitten minä jään koukkuun tuohon Battle Royale, ja minusta tulee kellarissa asuva hyypiö. Vaikka pitäisi opiskelemaan lähteä tuosta, niin minä heitän ne romukoppaa ja alan vaan pelaamaan Vanessia koko ajan ja rektaan kaikki siellä. Ok, no niin, mitäs tästä nyt sitten sen enempää? Ulkona on ihan perkuleen kuuma, siellä oikein lapset kauhusta kirkuvat, kun ne palaa elävältä siellä, niin opetetaan taas tähän juu. Elikkäs se siitä loppasi.